Minä pyydän Jumalan voiman suojelemaan ja ohjaamaan, hänen silmänsä valvomaan, hänen mahtinsa varjelemaan, hänen korvansa huoliani kuuntelemaan. Jesajan kirjasta. Herra, sinä valmistat meille rauhan. Myös se on sinun tekoasi, niin kuin kaikki, mitä me olemme saaneet aikaan. Katsele minua, Jumala, juuri sellaisena kuin olen. Sulattakoon katseesi pois sen, mikä peittää jään tavoin minussa sinun istuttamasi siemenen ja estää sitä versomasta uutta kasvua. Herättäköön katseesi minussa olevan elämän hengen. Johanneksen evankeliumista. Jeesus vastasi, ei poika voi tehdä mitään omin neuvoin, hän tekee vain sitä, mitä näkee isän tekevän. Mitä isä tekee, sitä tekee myös poika. Niin kuin isä herättää kuolleet ja antaa heille elämän, niin antaa myös poika elämän, kenelle tahtoo. Kristus kanssamme, Kristus yllämme, Kristus sisällämme, Kristus edellämme. Siunatkoon sinua kaikkivaltias Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki.